Onko noin kivimpiä elukoita? Voi voi nyt nostaa näin. Ui, kato, se tuijottaa sinua tuo reikikukko tuolta. Näetkö? Ei, se on, sulla on komea hän. Ei se pääse tänne, kun tuossa on toi kerrottu. Varmaan vahvittaa tuota kameella. Sieltä. Se hyvä, että joo, iso puoli. Pitää korvaa, se on korvaa. Saa varpaitaan. Hieron itseänsä tuota ylimääräistä.